Homoseksuaalisuus oli Suomessa pitkään vaiettu asia. Valtajulkisuudessa kaapin ovia aukoi kunnolla vasta 90-luvun keskustelu parisuhdelaista. Siihen saakka homoudesta puhuminen oli myös medialle vaikeaa. Julkista homokuvaa edustivat meillä pitkään muutamat aktivistit ja meikkitaiteilija Monsieur Mosse. Kun muissa Pohjoismaissa oltiin jo ulkona, Suomessa oltiin kaapissa. Miten ja miksi paljastumista piti välttää? Entä miten lehdistö kohteli tunnettuja homoseksuaaleja? On vuosi 1989 ja Tanskassa homoparit saavat jo rekisteröityä. Suomessa Juha Föör on tehnyt parin vuoden ajan sääennustuksia. Keskiviikko on jakson selkein päivä. Vuonna 1992 Juorulehti päättää savustaa meteorologin ulos kaapista. Julkihomoille alkaa myös Suomen valtamediassa olla polttavaa tarvetta. Minusta vaan kiinnostuttiin, kun mä tein julkista työtä ja mä kuitenkin samaan aikaan elin sitä omaa elämääni. Eli en lakannut käymästä esimerkiksi homobaareissa siitä syystä, että naama oli televisiossa. Niin siitä tuli kaikenlaisia ihmeellisiä spekulointeja, tämmöisiä kummallisia letkautuksia, että aina niin kuin jostain välistä. Siis ihan mediassa, että muun muassa Suomikin on vapaamielinen maa nykyään, kun jopa homoksi epäilty voi ennustaa televisiossa säätä. Se lehti lähestyy Fööriä säänmerkeissä. Työpaikalle tulee tekemään haastattelua ihminen, joka on tarkoitus tehdä se haastattelu mun työstä, niin sitten se yhtäkkiä rupeaa kuiskimaan ja kävelemään pitkin seiniä ja kyselemään, että oletko homo? Oletko homo? Oisit nähnyt sen tilanteen. Ja sitten niin kuin aivan sama, mitä mä sanon tai en sano siinä tilanteessa, kun se juttu on päätetty tehdä, niin sehän tehdään. Niin sitten tulee näitä tämmöisiä pikkulööppejä, että jossa minä sitten sanon, että seksuaalisuuteni on oma asiani. Kerro Juha Fööri, onko huomenna poutaa? Rivakat, verkkosuutit vaan kaikille ja kukvel. Fööristä tehdään myös viihdettä. Hän tekee solvauksesta rikosilmoituksen. Minä teen vasta edeskin rikosilmoituksen aina silloin, kun minun mielestäni on tapahtunut rikos. Samoihin aikoihin Ruotsissa parisuhdelaki menee läpi. Ja laulaja Eva Dahlgren naimisiin. Ja silloin minä tajusin, että tämä, miten Juha Fööri oli käsitelty ja miten se oli uutisoitu, ei suinkaan ole niin kuin itsestäänselvyys. Et jos Ruotsissa Eva Dahlgren menee naimisiin ja se käsitellään näin tyylikkäästi, niin miksi ihmeessä meillä ei voisi olla tollasta? Et mikä täällä niin kuin mättää? Föör kyllästyy, antaa Hymylehdelle kohuhaastattelun ja menee lopulta talkshowhun vastaamaan kysymykseen. Aloitetaan Juha homohommista. No aloitetaan. Oletko homo vai et? Niin, mä pidän miehistä ja se on rakkautta. Vastaus on siis? Niin siis kyllä. Ulostulo on nuorille miehille merkkipaalu. Mulle oli iso hetki se, kun Juha Föör oli Jari Sarasvuon ohjelmassa haastateltavana ja sanoi siellä suoraan olevansa homo ja sillä selvä. Emme sitä haastatusta mitään muuta muista. Mä otin silloin puhelimen ja soitin äitille, että hei, että niinku homoja on ja kato nyt, siitä voi puhua telkkarissa ja tässä ei ole mitään niin kuin ihmeellistä, että vau, että onhan teillä telkkari auki. Se oli oikeasti iso hetki. Homous on pitkään Suomessa julkinen salaisuus. Minkälainen historia aiheesta puhumisella on? 1900-luvun alussa homoseksuaalisuudesta kirjoitetaan rikosuutisia. Haureus samaa sukupuolta olevien välillä on Suomessa rikos. Enimmäkseen, jos jotain uutisia lehdistä löytyi, niin ne oli semmoisia pieniä rikosuutisia. Että homoseksuaaliset teot olivat Suomessa rikollisia. Ja sitten jos joku jäi kiinni siitä, että oli harjoittanut haureutta samaa sukupuolta olevan kanssa, kuten lakitekstin termi kuuluu, niin siitä saattoi löytyä sitten lehdestä tämmöinen pikku uutinen, missä huolellisesti mainittiin ihmisten nimet ja mistä
oli syytetty ja tuomittu. Turussa murhataan Kultaseppä kotiovelleen. Kyse on homotapaamisesta, jossa on tullut riitaa. Yleisön kommentit oli myöhemmin sen lehdessä vasemmasta, että kyllä se on kauheaa, minkälaista tämä alkoholin käyttö niin kuin aiheuttaa, että ei siihen sitten puututtu sen ihmeemmin, siihen homoseksuaalisuusmotiiviin siinä. Lehtiin nousee myös pilakuvia ensimmäisistä suomalaisista naisasianaisista. Maskuliininen kansanedustaja Lusina Hagman jakaa taloutensa Hedvig von Schantzin kanssa. Pilkkaan sisältyy vihje naisten välisestä suhteesta. Avoimesti siitä ei puhuta. Se, että homoseksuaalisuudesta ei kirjoitettu lehdissä, niin se oli tietynlainen suoja myös ihmisille. Kirjoittelu on vähäistä vielä 40-luvulla, mutta sodan jälkeen tilanne muuttuu. Skandaalilehtiin nousee myös oikeudenkäynti, jossa pariakymmentä itäsuomalaisen orpokodin naistyöntekijää syytetään haudaudesta. Entäpä kulttuuripiirit? Valtajulkisuuden sijaan pienimmissä piireissä homoseksuaalismista tiedetään. Siitä myös kuiskutellaan. Pentti Holapan esikoiskirjaa juhlitaan vuonna 50. Mirkka Rekolan 4 vuotta myöhemmin. Aika on vaikea myös sivistyksen maailmassa. Kyllä 50-luku oli hyvin, kun se oli niin valistunut vuosikymmen muuten taiteen ja kirjallisuuden kannalta, niin se oli sitten taas sosiaalisesti siltä kannalta suhtautumisessa erilaisuuksiin, juuri näihin erilaisuuksiin, homoihin ja lesboihin, se oli kyllä aika torjuva ja suorastaan pimeä ja minusta tuommoinen aika alkeellinen. Ajan naiset eivät tule kaapista, he vaikenevat. Kun sitten ajatellaan sitä aikaa näin, että miksei ihmiset silloin tullut ulos kaapista, niin sehän oli mahdotonta. Ei ollut mihin tulla. Pentti ei suostu kätkemään löytämäänsä onnea. Kumppaninsa kanssa he luopuvat salailusta. Ajanoloissa se on rohkea ratkaisu. Minähän silloin asuin yhdessä olimatta Ronimuksen kanssa. Meillä oli 52 vuotta kestänyt parisuhde. Mutta sillä tavalla elin, että mä pakotin, mutta ystäväpiirin hyväksymään sen, että se oli niin kuin normaali ihmissuhde. Kyllähän me oltiin aika tunnettuja siinä pienessä ympäristössä, missä elettiin Suomen kirjallisessa maailmassa. Sain kyllä ymmärtää, että esimerkiksi ilkeyksiä levitettiin ja pahvia puheita, mutta en antanut niitä häiritä kovin paljon itseäni. Myös Rekolaa arvostellaan takanapäin. Nuoria naisia jopa varoitetaan tapaamasta häntä. Tämähän on aika hassua juuri, että sitten kun ihminen tulee, kun ihminen saa sen leiman, ja niin kuin minäkin sen sain sitten, se on sellainen stigma, joka tulee. Ja kyllä se sitten vaikuttaa vähän kaikkeen. Homoseksuaalisuusleima vaikuttaa kirjailijoiden ja heidän tuotantonsa arvostamiseen. Osa joutuu syrjään tai saa osakseen kovaa kritiikkiä. Eräs ruotsalainen ystäväni, ruotsin maalainen ystäväni, kysyi minulta kerran tässä muutama vuosi sitten, että johtuuko se suomalaisten kollegojen, että jos suomalaiset kollegani eivät pidä minua kovin suuressa arvossa aina, ja varmasti sanaa on viety sinne, niin ne johtuuko tästä minun seksuaalisesta orientoitumisestani. Sivuraiteille on joutunut myös Rekolan arvostama lyyrikko Helvi Juvonen. Hän oli aivan erakko ja sairastanut paljon. Siinä oli vaan hänen ympäristössään muutama ihminen. Ja hänellä oli aikamoinen paranoia, jota minä en kyllä yhtään ihmetellyt. Kahvin kaadan maista maku, joka varmaan miellyttää. Lehdistö jättää taiteilijat rauhaan. 50-luvun julkisuudessa ei ole olemassa kunniallisen homoseksuaalin mallia. Teatterimaailmassa puheet muun muassa näyttelijä Tarmo Mannin suuntautumisesta jäävät pieniin piireihin. Tulee kuuhuva 60-luku. Murrokseen syntyy Urpo Lahtisen Hymylehti, jota lukee pian 2,5 miljoonaa suomalaista.
Hymy antaa ensimmäistä kertaa tilaa homojen ja lesbojen omalle äänelle. Hymylehdellä on hyvin ristiriitainen rooli tässä suomalaisessa homoliikkeessä, että se on yhtäältä osa sitä ja ei ole. Et Hymy oli se lehti, joka 60-luvun jälkipuoliskolla alkoi kirjoittaa homoseksuaalisuudesta. Yhtäältä hyvin tällaisia skandaalijuttuja, mutta toisaalta sitten myöskin täysin asiallisia henkilöhaastatteluja. Hymy soluttautuu Psyken järjestämiin tansseihin. Psyke on Suomen ensimmäinen setaa edeltävä lesbojen ja homojen yhdistys. Kohun takia ravintola suljetaan, mutta Psyke saa myös asiallista palstatilaa. Esimerkiksi Hymy julkaisi tämmöisen ison soita tähän puhelinnumeroon, jos haluat tietää, että mistä on kysymys. Se on ollut tämmöinen merkittävä avaus, mutta saman aikaan täytyy muistaa se, että ihmiset oli tottunut siihen, että homoseksuaaliset teot on rikollisia, ja oli tottunut siihen, että homoseksuaalisuus on asia, josta on pakko vaieta. Niin kuin oman hyvinvointinsa vuoksi on syytä pitää suu sukussa. Psyken puheenjohtaja Holger von Klaan tulee ensimmäisenä Suomessa asuvana homomiehenä julkisesti ulos kaapista omalla nimellään vuonna 1969. Rikoslaki muuttuu, eivätkä aikuisten väliset seksuaalisuhteet ole enää rikos. Kaapista tulo alkaa 70-luvun alussa helpottua. Kirjailija Krister Chilman tekee kohutun julkisen ulostulon romaanissaan Ihminen, joka järkkyi. Se on siinä mielessä erittäin mielenkiintoinen, että se myöskin kuvaa tämmöistä niin kuin kaapin ajan ylempää luokkaa ja sitä, miten vivahteikkaasti homoseksuaalisuus siellä niin kuin toteutui. Samoihin aikoihin kaapista tulee julkkiskampaaja Monsieur Mosse. Hymylehdessähän oli silloin 70-luvun alussa, eli peräti heti vuonna 71, kun homoseksuaaliset teot dekriminalisoitiin Suomessa, niin Monsieur Mossesta tämmöinen kolmiosainen haastattelusarja. Tämän Mossen elämän käänteet, se, että hän hankki itselleen Continental Lincoln -auton, tai että hänellä roikkui kaulassaan champagnevispilä, tai että hänen kylpyhuoneessaan oli kullatut vessanpöntöt ja nämä vesihanat, niin ne oli kaikki sellaisia hänen elämänsä yksityiskohtia, jotka niin kuin tuntuvat kiinnostavan Suomen kansaa aivan suunnattomalla tavalla. Mosse jakaa mielipiteet. Nuoret aktivistit ovat kriittisiä. Siinä Mosse oli kyllä yksi, mitä suuri osa homomiestä innoissa. Oli pinnallinen, yläluokkainen olemus. Niin se oli sillä hetkellä melkein ainoa tunnettu ja näkyvä homon kuva. Ja silloin oli hurjan vaikeaa taistella sitä vastaan tai tuoda edes ilmi, että se ei ole ainoa. Että kaikki homot eivät ole tuollaisia. Kyllä mä muistan jonkun näyttävän turkin tai jotain tämmöistä. Niin kun, ja toki joo. Ja sitten hänen suhteensa myöskin balettitanssiaan, niin siitä niin kun kerrottiin. Mä sitten tapasin Mossenin kuolemaa ja Mosse antoi aina noin pikku alushousuja nuorille miehille. Mäkin sain sieltä, mä meikkaan sitä. Ja musta oli niin kun aivan mieletön. Se oli ensimmäinen ilmielevä homo, jonka mä tapasin. Musta tuntui ihan mielettömältä, että se oikeasti on olemassa ja se saa elää rauhassa ja muuta. Että se oli mulle jotenkin tämmöinen, niin kuin, siis ei missään tapauksessa idoli, eikä silloin ollut mitään idoleita, mutta semmoinen niin kuin esikuva mä voisin käyttää. Kaapista tulo vaikeutuu jälleen, kun osa vasemmistosta kääntyy taistolaisiksi. Alkaa poliittinen kausi, 60-luvun ajatukset jähmettyvät. Homoseksuaalisuudesta tulee jälleen paheksuttua, myös tiedostavissa opiskelijapiireissä. Osa lähtee maasta. Sitten kun mä sain stipendin NASAn tutkijaksi Yhdysvaltain 69, mä itse asiassa päätin, että nyt mä jään tänne tällä reissulla pakolaiseksi. Koska siinä vaiheessa Suomi oli hirveän ahdistava. Luterilainen maa, siis, joka kuitenkin samalla löyristeli itäistä diktatuuria. Ja tässä oli kahden rakenteen orjana Suomessa.
Pirkko Saisio käy 70-luvulla teatterikoulua. Kaapista hän on tullut 2-3 vuotta aiemmin. Tämä on hirveän mielenkiintoinen asia, tämä niin kuin Kaapista tulo, että koska mä kyllä vanhemmilleni ilmoitin niin kuin heti, tai oikeastaan äiti sen vähän pumppasi multa ulos, siis silloin kun mä olin tutustunut tähän ensimmäiseen tyttöystävään, mulla oli jotain kerrottavaa, kun mä tiesin mistä on kysymys. Mutta hän kielsi, että sukulaisille ja tuttaville ei saa kertoa, jotka siis etäännytti mua niin kuin koko siis perhetutuista ja sukulaisista. Mä olisin itse niin kuin, mulla ei ollut mitään ongelmia olisi ollut kertoa. Ongelmia tulee myös teatterikoulussa. Mutta sitten kun alkoi tämä taistolainen liike niin kuin järjestäytyä oikein kunnolla, niin sitten tuli niin kuin teatterikoulun johdon kanssa ongelmia, koska ne lauseet oli tällaisia, että pitää muistaa olla esimerkillinen ihminen, ja jos on tämmöisiä ominaisuuksia, niin pitää nyt vähintäänkin kätkeä. 30-vuotias humanisti Hentilä nousee kohti vasemmistopuolueen huippua. Hän elää miehen kanssa, mutta ei pidä siitä melua. Puolueen valtataistelu käy kuumana. Tiedän, että mua tämän homouden takia joskus 70-luvun puolivälin alla aiottiin puukottaa, siis julkisesti. Mä olin SKD:llä kakkosmies siihen aikaan. Ja oli SKP:ssä, joka oli siis osa SKD:llä, niin sen sisällä oli hirveät tappelut. Ja tämmöinen, niin kuin sanottiin taistolaiseksi, niin siinä porukassa nyt sitten oli niin kuin keskusteltu siitä, että pistetään vähän pukkoa selkään, mutta siitä sitten luovuttiin, koska siinä heidän ytimessä oli myös sitten homoja. Esimerkiksi kaksi homomiestä, tämmöinen pariskunta oli niin kuin siinä ihan taisto Sinisalo näiden ympärillä apureina. Suomeen palannut, insinööriksi valmistunut Olli saa unelmatyön, mutta avoimuus ei ole selviö bisnesmaailmassakaan. Olen saanut upean duunen Nokia-elityökan aluevientipäällikkö. Yhdessä vaiheessa mun esimies oli Suomen raamattuvyöhykkeeltä oleva Pohjanmaan ruotsalainen papin poika, joka otti mut puhuttelua, että on käynyt ilmiä, että sinä asut miehen kanssa. Miten sinä selität tämän? Mä toisaalta viihdyin hurjan hyvin, mutta toisaalta siellä oli semmoista hirveet kaksinaismoraalia. Pakotettiin tekemään semmoista, mitä mä en osaa suostua, mikä liittyy ulkomaan kaupassa olevaan korruptioon. Ja esimerkiksi silloin Etelä-Afrikka oli YK-boikotin aasina, mutta pakotettiin tekemään salakauppoja eri Lontoon lentokentän sveitsiläisen firman kautta Etelä-Afrikan hallitukselle. Mä en sietänyt semmoista kaksinaismoraalia, kaksinaamaisuutta. Mä päätin, että mä haluan tehdä jotain muuta. Avoimesti lähteä taistelemaan. Taistelua varten syntyy SETA, jonka perustavat Psyken toimintaan kyllästyneet radikaalit. Poliitikko Hentilä ei mene kokoukseen. Tiesin SETAn perustamisesta keväällä toukokuussa 1974, mutta en ollut siinä kokouksessa. Silloisen elämänkumppanini Max Randin kanssa niin kun päätimme, että emme mene siihen kokoukseen. Ja se aiheutui siitä, että kuitenkin niin kuin ne tehtävät, missä minä olin ja missä hän oli, siis hän oli Yleisradiossa, hän oli paljon suhteita esimerkiksi itänaapuriin, Neuvostoliittoon ja muihin näihin itäisen Keski-Euroopan maihin, mutta että varsinkin tämä Neuvostoliittokontakti nyt oli semmoinen, että hän ei halunnut sitä vaarantaa näkyvyydellä. 80-luvulla kulttuurinen murros tekee tuloaan. Mutta valtajulkisuudessa ei juurikaan aktivistien lisäksi näy tavallisen oloisia, tunnettuja homoseksuaaleja. 80-luvun AIDS-kuu saa monet yhä syvemmälle kaappiin. Ensimmäisen yhteiskunnallisen homotutkimuksen lisäksi julkaistaan ensimmäinen suomenkielinen lesboromaani. Kirjoittajat päättävät tulla julkisesti esiin. Mä toimin Rakkauden monet kasvot -kirjan vuonna 84. Mä olin siis jo näemästi 40 vuotta. Ja sit kun tämä kirja julkistettiin, niin sitten mua haastateltiin televisiossa. Siinä on pyritty kuvaamaan suomalaista todellisuutta useilla eri keinoilla. Ensinnäkin se sisältää tavallisten homoseksuaalisten ihmisten, miesten ja naisten haastatteluja. Edellisenä iltana mä olin mun hyvän ystäväni lähisukulaisen Kersti Juvan
luona. Otettiin täys känni, mä soitin mun äidille, joka sillä oli enää elossa, mun vanhemmista. Ja sanoin, että huomenna sun poikas tulee koko kansalle esiin homona televisiossa. Niin hän sanoi, että kyllä minä olen sen tiennyt alusta saakka. Vaikka Saisio on elänyt jo 15 vuotta avoimesti, valtamedian tietämättömyys yllättää. Mä muistan, että niin myöhään, kun julkaisin Kainin tyttären, niin sitten mulle tuli ensimmäinen haastattelu jostain isosta naistenlehdestä. Ja se toimittaja kysyi, niin kuin, että miksi sä valitsit tämmöisen aiheen, että sä käsittelet kaunokirjallisesti kahden naisen rakkautta. Niin sitten mä sanoin sille, että siksi kun mä elän naisen kanssa rakkaussuhteessa. Ja se ei meinaa toipua siitä ollenkaan. Siis se, että se oli mulle itselle yllätys, että esimerkiksi niin kuin lehdistö ei tiennyt sitä. Toimittaja ei kirjoita asiasta sanaakaan. Setan puheenjohtajaksi noussutta poliitikko Hentilää ja hänen kumppaniaan Max Randia ei media osaa lähestyä homonäkökulmasta kuin vasta 90-luvun puolella. Mutta että kyllä me sitten vähän ruvettiin ihmettelemään, että kun ei kukaan mitään kirjoita. Siis meistä ei kukaan koskaan kirjoittanut mitään. Seta-lehti teki sitten meidän yhteisen haastattelun, joka oli silloin, kun Max oli jo sairas, vakavasti sairas. Mutta sitten alkaa tapahtua. Arvostetut naistaiteilijat tuovat yksityiselämänsä esiin. Toisaalta myös lehdistö alkaa tulkita heidän esiintymistään uudella tavalla. Tove Janssonin kirjaa Rent Spel, reilua peliä, luetaan ulostulona. Sitten Jansson ja Pietilä nähdään linnanjuhlissa. 90-luvun alussa myös teatterijohtaja Vivica Bandler kertoo rakkaudestaan naisiin ja äidin vaikeudesta käsitellä asiaa. Minä en ole kotona missään. Silloin tällöin jonkun silmänräpäyksen ajan olen kotona, kun olen jonkun naisen sylissä. Nyt se on siis sanottu. Se, mistä ei saanut puhua ääneen niin kauan kuin sinä elit. Samoihin aikoihin julkaistaan runokokoelma, jossa Mirkka Rekola pohtii ensi kerran julkisesti lesbouttaan. Niin eikö ole kummallista, kun mä oon esikoiseni kirjoittanut vuonna 1954. Onhan tämä kyllä aika jännä juttu, että sehän liittyy tuohon aikaan, kun Neuvostola hajosi, niin kun tuli vapautuneemmat ajat. Silloin vasta sitten tapahtui tämä, ja kun ajattelee, että sairausluokituskin poistuu. Eletään vuotta 1992, ja kylmä sota on päättynyt. Sotilaspoliisin päällikkö Olander ottaa urallaan riskin. Hän on päättänyt ilmoittaa esimiehilleen puolustusvoimissa olevansa homo. Olander vastaa varuskuntien turvallisuudesta ja osaltaan myös sodanajan valmiudesta, eikä halua tulla ulkovaltojen kiristämäksi. Mä sitten ilmoitin sellaisille esimiehilleni, joiden tarvitsi tietää tästä asiasta, että kirjallisesti, että jotta ei kukaan sitten pystynyt esimerkiksi käyttämään kiristämiseen tai tällaisen. Tällaista on harrastettu Suomessakin ulkoasiainhallinnossa ainakin ja käsittääkseni myös puolustusvoimissa aikaisemmin. Eli sellainen lähellä sijaitseva suuri valtio on käyttänyt tämmöisiä keinoja saadakseen tietoja, joita ei saisi luovuttaa. Mä tiedän, että ainakin yhdessä tapauksessa, joka on tullut ilmi, niin sitä ei julkisuudessa mainittu, että minkä takia joku henkilö on ajautunut antamaan tietoja, mutta mä nyt tiedän toista kautta, että mistä se on johtunut, että henkilö on siihen lähtenyt. Perheellinen, jolla sitten on ollut tällaisia sivujuonteita luonteessaan. Pian lehdistö saa Suomessakin parisuudenlaista järkevää jutunjuurta. Suomi saa oman Eva Dahlgreninsa kirjailija Pirkko Saisiosta. Aloitko itse miettiä, pitäisikö teidän mennä tyttöystäväsi kanssa naimisiin? No kyllä mä oon sitä miettinyt. Mä uskon, että Suomessa käydään tämmöistä viivytystaistelua tätä lakia vastaan. Sehän on jo kaikissa muissa Pohjoismaissa. Sitä pidetään mun julkisena kaapista tulona. Eli silloin kun Eva Dahlgren meni naimisiin ja hyvät, pahat ja rumat Pauli Aaltosen tällä haastatteli. Mä soitti, että haluaks mä niinku
puhua tästä julkisesti ja sitten sitä pidetään mun kaapistulona, mutta että kaikki, jotka olisivat sen halunneet tietää, niin olisi voineet saada sen selville mistä vaan. Että sen ties koko niin kuin teatterimaailma ja koko kirjallinen maailma. Homoteemoja käsittelevää kirjallisuutta aletaan palkita. Holappa saa Finlandia-palkinnon 98. Jopa tämän valinnan tehnyt näyttelijätär sanoi, että häntä oksatista lukiessa paikoitelle. Vaikka sehän on toisaalta on monia naisia, jotka sanoo, että kyllä oli hyvä kirja. Saisiolle Finlandia myönnetään 5 vuotta myöhemmin. Hän antaa palkintorahat setalle. Myös Saision suhde vanhempiin on kipeä. Kiitettyjä teoksia ei voinut kirjoittaa ennen heidän kuolemaansa. Trilogian mä kirjoitin isäni kuoleman jälkeen oikeastaan siis aika pikaisesti sen jälkeen. Että kyllä mä tunsin, että tämmöinen vaatimus, että mä en niin kuin julkisesti häpäise heitä tällä asialla, niin se esti mua oikeastaan siis elämästä ihan täydesti sitä elämää niin kuin heidän kuolemansa saakka. Tämä on vähän kolkko totuus, mutta näin se nyt kyllä on. Den här dagen går till historien som den första dagen då homosexuella par fick registrera sitt parförhållande i Finland. Tullaan 2000-luvulle. Parisuhdelaki tuulettaa kaappia Suomessakin. Miespari antaa tapahtumalle kasvot. Me haluttiin olla ihan ensimmäisessä porukassa siinä ensimmäisenä päivänä itse asiassa, kun se oli mahdollista tämä parisuhteen rekisteröinti. Ja tietenkin silloin aikoinaan sitten niin tiedotusvälineet pommitti Helsingin maistraatti ja halusi kuvata sitten jonkun parin, joka rekisteröi parisuhteensa. Ja signaalin käsittelyn professori laittaa hääkuvansa työpöydälleen. No niin, mä oon ajatellut, että nyt kun on parisuhde virallisesti rekisteröity, niin ihmisillä on yleensä hääkuva tai lastenkuvia konttorin pöydällä. Mä ajattelin, että minulla on sitten kanssa. Ja se on nyt sitten semmoinen tapa kertoa asia, että ei mun tarvitse sitä erikseen ottaa puheeksi. Että entäpä juorujulkisuus? Jahtaako media edelleen homoja? No ei jahtia, vaan on semmoisia, jotka tarjoutuvat jahdattaviksi. Joku Peuvo Luoman esimerkiksi. Herkkä hetki, silmätulma, kyyneltä et huomaa ollenkaan. Iltapäivälehti prässää totuuden Lomanin homoudesta esiin vuonna 2002. Jotkut paheksuvat Lomania uutena mösiä mossena. Mä oon saanut kimppuuni homoja, joiden mielestä mä en edusta oikeita kuvaa homoista. Että homo on normaali mies, jolla on vaan tämä seksuaalinen niin kuin eroavaisuus normaalista miehestä. Että mä edustan liikaa semmoista niin kuin just jotain meikkiä ja semmoista niin kuin liian neitiä. Ja mä en kyllä itsessäni näe semmoista hirveet naisellista puolta. Tähän dokumenttiin pyydetyistä 60 haastateltavasta 1/3 kieltäytyi. Jos julkisjahtia ei ole, niin onko asian salaamisessa sitten kyse julkisten omasta mainostempusta? Juorut myyvät pitkään, kaapista tulo ei. Et sen takia mua hirveästi satuttaa se asia, kun lehdistö raatelee jotain niin kuin Jari Sillanpäitä ja muita, että vaikka ne sitä kirjoita, niin se, että niitä vaadittaisi tulee kaapista, niin musta se on hirveän väärin, koska se ei ole helppo asia. Se on ihan sama, jos joku toinen ihmiset vaadittaisi, jos silloin joku fetissi, joku niin kuin paljon poliitikkoja ja mitä ei niin kuin tässä voi nimi sanoa, joita on niin kuin, jotka transuilee ja muuta. Jos niitä vaadittaisi, jokaista ihmistä kertoo, että joutuisi paljastaa omat tämmöiset niin kuin henkilökohtaiset asiat. Mä en usko, että monikaan ihminen pystyisi siihen. Tämä on hirveän valtava niin kuin taakka ollut. Maailmalla puhutaan auttaamisesta, eli julkisten homouden paljastamisesta, ilman näiden omaa suostumusta. Britanniassa ja myös osin Amerikassa homokulttuuriin, no nyt on väärin sanoa homokulttuuriin, koko tähän asiaan on liittynyt tällainen niin kuin väkisin auttaminen. Ja sellainen, että ihmisiltä ei lupaa kysellä ja homot auttaa homoja. Esimerkiksi nettisivuja, jossa vaan niin kuin ilmoitetaan, että tämä on homo, josta sitten lehdistö ottaa tämän tiedon. Eihän sillä pitäisi olla mitään merkitystä, onko joku homo vai ei. Ja miksi sitten pitäisi väkisin autata meidän kansanedustajia tai viihdetaiteilijoita. Eihän sillä pitäisi olla mitään väliä. Mutta jos sillä ei ole mitään väliä, niin miksi siitä ei sitten voisi puhua? Et miksi siitä sitten vaietaan?
kaapin ovet ovat Suomessa avautuneet yhteiskunnallisten muutosten myötä. Rikollisuuden ajan päättyminen, politisoituneisuuden lientyminen ja homoseksuaalisuuden sairauslyöman loppu vuonna 1981 olivat keskeisiä käänteitä keskusteluilmapiirin vapautumisessa. Toisaalta kaappiin myös halutaan takaisin. Alkuvuoden aktivistit, monet on mennyt takaisin kaappiin. Osittain sen takia, että osaista joutuu todella pahan syrjinnän kohteessa työssään, julkisuuden takia. Nuori polvi arvostaa yksityisyyttään, vaikkei kaapissa olekaan. No mä en koe, että seksuaali-identiteetti olisi jotenkin sellainen asia, josta pitäisi kauheasti välttämättä palaveerata vanhempien tai suvun kanssa ja keskustella isoäidin kanssa, että mikä on asianlaita. Et kai olennaisinta on se, että seurusteleeko joku jonkun kanssa ja onko se onnellinen ja tyytyväinen elämäänsä ja miten sen parisuhteella menee. Eikä se, että onko se homoseksuaali vai heteroseksuaali.